Lelly Wauffa. Moi mun maailma. Kato nyt missä mä oon. Meidät rahattiin tänään metsäretkelle. Jonnekin ihmeen rupuradalle. Lapset kuulemma kaipaa reipästä kävelyä. Mut ei todellakaan kaipaa. Ainakaan mä! Mä ravaan päivät pitkät jo koulun käytäviä. Sitä paitsi, mä joudun kulkea koulumatkankin kävellen, kun isi sanoi, että se on ihan liian lyhyt matka mennä autolla. Eikö se kuuntele, kun mä sanoin, ettei se suojatie, jonka mä joudun ylittää, on todellakaan mikään lyhyt. Siis ihan oikeesti. Sen takia mä ilmoitinkin mun opettajalle, että mähän en enää kävele milliäkään. Mun jalatkin meinas menehtyä tuolla matkalla. Eikä täällä ole edes mitään kunnon istuimia. Tällaisista penköistä, kun isin pitää maksaa hei veroja. Kaiken hyvän lisäksi meidän pitäisi mukaan bongata jotain ihme siivekkäitä. Mut mä en oo nähnyt yhtäkään. Eihän mä voi nähdä niitä, jos ne syrjii mua. Ja arvaa montako mun luokan tismin idiootti on jo nähnyt. 9. Herää hei kysymys, et eiks kukaan opettanut sitä niinku jakamaan? Mä en ala. Enkä mä todellakaan lähde etsiä niitä typeriä lintuja, jos ne ei kerran halua tehdä yhteistyötä munkaan. Sen sijaan mä menen nyt heti paikalla vaatii opelta mun pillimehun. Tai mä rupeen pillittää. Toivottavasti se on muuten älynyt ottaa mukaan jotain normieväsruokaa. Niinku vaikka vaahtokarkkeja tai popscorneja. Ei muuta tällä kertaa. Apua hei! Opea mä kuulen! Mun penkillä on jotain murhahäisiä!